Jukurit HPK päättyi hetki sitten täällä Ikioma-areenalla kotijoukkueelle 5-2. Lumme Energian valmentajan haastattelussa Marko Kauppinen. Mako, ensinkin onnittelut voitosta, mutta minkälaisen esityksen jälkeen? Kiitos. Vastustaja tuli tosi hyvin ja kasvettiin oikeastaan tuossa peliaikana, että välttämättä meidän ottelu alkuun ja ensimmäinen erä ei ollut ihan niin laadukas kuin olisi haluttu ja se työmoraali ei ehkä ollut ihan tapissaan, mutta pystyttiin kasvamaan ja kolmas erä oli meiltä tosi hyvä erä mun mielestä. Että pystyttiin siinä hyökkäyspelin kautta hallitsemaan peliä ja sitten tekemään tarvittavia maalejakin. Edellisessä pelissä 0-2 tappiosta nousit ohi, nyt johtoasema ja se piti. Minkälainen oli ottelun luonne sieltä osin? No siis pääsääntöisesti pelattiin aika hyvin, että puolustussuuntaa tiiveys kesti. Sitten siellä sattui muutamia pieniä virheitä, joista tietysti kaverin rokotti ja virheitähän tulee aina, mutta se, että millaisia ne tulee, niin niistä vielä pitäisi päästä pois. Tosin vastustaja pelasi myös aika paljon ylivoimaa ja sitä en tiedä sitten, että oliko ne kaikki jäänyt ihan kohillaan. No, kääntää niin alivoimasta tänään. Ville Hyvärinen ei ollut kokoonpanossa, mutta Samuli Piipponen puolesta niin otti muutama aika hyvä Ville Hyvärin stuntin. Piippo pelasi hyvin ja Mise Kokkosen Mikko samalla lailla, että otti tosi ison blokin tuossa lopussa. Ja vastuuhan on niissä hommissa kaikilla. Näin. Mutta ei muuta kuin onnittelut voitosta ja kiitos Mako. Kiitos. Lumme Energian valmentajan haastattelussa vierasjoukkue HPK Matti Tiilikainen. Minkälaiset päällimmäiset ajatukset tuosta äsken nähdystä kamppailusta? Joo, kyllähän siinä niin kuin kävi aika klassiset taas meille, että vastustaja rankasi niistä meidän huonoista hetkistä ja me ei sitten millään tavalla pystytty omista hyvistä hetkistä päästä niin kuin peliin kiinni. Että siinä mielessä sama tarina ja vähän harmittaa sen puolesta, että odotukset oli kyllä huomattavasti korkeimmat tälle illalle ja ei sitten millään tavalla saatu koneita käyntiin ja ei saatu peliä sillain niin kuin meidän näköiseksi. Ja, nyt vaan täytyy sitten tehdä läksyt paremmin ja olla valmis lauantaina. Jos nyt Jukurillakin on vieraskaukalossa ollut vaikeuksia, niin on myöskin HPK:lla ollut. Että, ja teille, mikä nyt on leimannut peliä, niin paljon ollut noita jatkoaikoja ja voittolaukaskelmaa. No joo, se on tuossa ollut vähän marraskuussa sellainen trendi meillä, että on ollut tiukkoja pelejä ja ei ole sitten käännetty. Ja sitten sit on mennyt jatkoilla ja rankuille ja tänään kyllä sitten taas parempi joukkue voitti. Ei käytetty ylivoimia ja tollasia niin kuin pieniä hetkiä, mutta vaikea ollut marraskuun ja nyt vaan sitten uutta pontta ja seuraavaa peliä kohti. Kiitos Matti. Kiitos.